Oh mein fucking Gott. Oh mein Gott. Oh mein Gott. Oh mein Gott. Bitte, der hat drinnen. Oh mein Gott. Jossain olla semmonen toinenkin. Mut mä siis viime kuussa ostin sellaisen kalliin apteekin testin, mutta hitto kun mä en tiedä missä se on. Tavallaan tuon tippuu mun päälle. Mihin mä laitoin sen testin? Täällä. Joo. 10 sekuntia. Mut siis tässä on siis se, että noi RFSU, noi liuskat on antanut törkeitä viivan paikkoja. 1, 2, 10. Okei, ja nyt mä odotan. Ei tunne edes pitäisi näkyä tässä vaiheessa. En mä voi olla. Mitä ihmettä? Mitä mun piti tehdä? Laittaa ajastin. Mä laitoin Jodeliin tosta kuvaan. Mä pelkään, että tää on vaan hämy, ettei tää oikeesti oo. Mä juin tänään energiajuomaakin. Okei, mä käyn nyt katsomassa ton toisen testin. Onks tää oikein päin? Moi, onks tota paha paikka? Ei, mä syön. Kun mä en keksinyt kelle muulle mä soitan. No. Kun mä en tiedä, onko mä ehkä raskaana. Oh my god. Tuut, kun mä en tiedä, onko nää. Tässä on tää toinen. Ja sitten on herkkätesti. Tää on ihan typerää, mutta mä join energiajuomaa ja nyt mä pelkään, se johtuu siitä. Onks Elko nyt poissa, kun se just lähti töihin. Ja sillä on fucking synttärit sunnuntaina. Nyt mä tänään just mietin sua, kun mä näin, että tänään on full moon ja tänään on joku tosi hedelmällinen päivä. Niin kun... Onko? On, niin mä mietin sua tänään. Oh my god, näytä vielä niitä. Oota, mä näytän sua kameraan. Okei, mä kävin nytten apteekissa ostamassa 2 testiä, digitaalisen ja sitten tämmösen aikaisen testin. Mä en oo ikinä ennen tehnyt tällaista, joten tää on jännittävää! Teinköhän mä tän oikein? Mua jännittää, että jos tässä ei näykään mitään. Siinä näkyy toinen viiva. Mä teen vielä digitaalisen. Niin mä luulin siis, että ei ole mitään mahdollisuutta todellakaan edes raskautua, koska mä luulin, että me vähän niinku missattiin mun ovulaatio, mutta ilmeisesti sitten... En tiedä. Mua jännittää niin paljon. Tässä kestää ikuisuus. Mä oon raskaana 1-2 viikkoa. Nyt on seuraava päivä. Kerroin eilen Eliakselle. Ja nyt mulla on täällä kunnon Breaking Bad-operaatio meneillään. Kauhea sanon noin. Mutta siis... Mulla on huomenna lähössä Eliaksen
niinku porukoiden mökille. Ja me oltiin niinku suunniteltu, että me pelataan niinku juomapelejä ja kaikkea tällaista. Siinä on siis tulossa näillä näkymin ainakin minä ja Elias ja Eliaksen sisko ja sit sen siskon poikaystävä. Mutta suunnitelmiin tuli tosiaan vähän muutoksia. En tietenkään voi juoda alkoholia. Mutta se olisi jotenkin ilmiselvää, jos mä niinku tosi jyrkästi kieltäydyn alkoholista. Mä oon siis suunnitellut, että mä niinku sanon, että mulla on hirveet menkkakivut, koska mulla on siis ihan hirveet menkkakivut aina ja näin. Niin sitten mä tiedäkö voisin olla silleen, että ei oikein ole semmonen bilefiilis. Mutta kävin siis tänään ystäväni Fannin kanssa Alkossa ja mä ostin tällaisen leijonaviinin. Ja tässä siis on tämmönen korkki, minkä saa uudelleen kiinni. Ja sit mä ostin alkoholitonta kuoharia tai valkoviiniä, mä en ole ihan varma. Ja sitten tällaisella suppilolla siirsin tuon alkoholittoman viinin tällaiseen väliaikaisratkaisuun. Ja nyt mä tyhjennän tämän oikean valkoviinin tänne alkoholittomaan pulloon ja sit kaadan ton alkoholittoman juoman tänne viinipulloon. Mulla on tiettekö tällainen salainen ase, että sit siellä mökillä, jos pelataan esim. Juomapeliä tai jotain tällaista, niin mulla on sitten täällä viinipullossa oikeasti alkoholitonta viiniä. Mä oon kertonut aina kaiken äidille ja nyt äiti ei tiedä, että siitä tulee ehkä mummi. Tänään on 12.6. tasan 2 kuukautta mun synttäreihin ja mä oon aika vasta herännyt. Mulla on ollut nyt tänä aamuisin vähän heikko olo, mutta mä ajattelin näyttää teille nyt mun aamumahan. Eli ennen kuin mä oon syönyt tai juonut mitään. Ei kokin hienot bokserit, ei kyllä niinku näy mitään. Itse asiassa musta tuntuu, että mä oon ehkä vähän laihtunut nytten. Nyt on 23.6. ja huomenna torstaina meillä on varhaisultra. Me varattiin siis varhaisultra yksityiseltä sellaisesta paikasta kuin Kaunis odotus. Ja mua väsyttää ihan sikana, mutta mä en saa unta, koska mua jännittää niin paljon. Tää on niinku asia, mitä mä oon toivonut niin paljon ja niin pitkään, siis oikeesti niin pienestä asti, että mä toivon tietenkin, että kaikki menis niinku hyvin. Mut sit samaan aikaan tää on tosi tosi pelottavaa niinku koko tää keissi. Vaikka tää onkin niinku 100% toivottu ja tietoinen valinta tai et ei ollut mitenkään niinku vahinko tai näin. Päällimmäisenä on siis pelko siitä, että huomenna sitten mahassa ei ookaan mitään tai jos on jotain, että se olisi niinku väärässä paikassa, että siitä ei ikinä kehittyisi vauvaa tai että jos se olisi oikeassa paikassa jotain, niin että sit sille ei ole niinku sykettä. Että niin paljon toivoisi, että kaikki on hyvin ja... Iso päivä. Jännittääkö? Kyllä. Mua jännittää ihan sikana. Me ollaan siis nytten täällä Vantaalla Kaunis odotuspaikan edessä. Tiedätkö mitä tuolla niinku tehdään? Katsotaan, että on syke. Ja katsotaan, että siellä on ylipäänsä joku. Niin, tai oikeassa paikassa. Niin. Sitten katsotaan, kuinka monta niitä on. Mietit, että toi on se oikeesti. Oh, siellä oli kaikki hyvin.